Vaihto. Hereillä, hereillä. Hyvä haku, Toni. Kolme metriä tulee takana. Heti vetoo. Aleksi perkele. Aina pitää hieroa se minuutti ja sit vasta niinku... Tää nuorta miestä opettaa. Laita, toinenkin laita on siellä. Sieltä tulee tiukempi veto vielä. Hae väliin. Hyvä oli. Hyvä nousi Jannella. Alex, nyt. Kimmo suoraan vaan lyhintä reittiä, niin nopeammin pääsee seuraavaan. Nopeammat ratkaisut. Pallo tulee heti veto tai syöttö. Varsinkin jos se tulee poikittain, niin vaikka se on paskaveto, niin se voi mennä kun veska on poikittain siellä. Siitä oli yksi hyvä just sellainen, että pikkusen latasit, niin sitten veto oli senkin jälkeen hyvä, mutta kun kaikki on valmiina sitten jo siellä. Hei, jeesiä. Hyvä oli Aake. Ylhäällä. Tuure etupuolelle siihen, Tuure etupuolelle. Häh? Se kuvitteli, että se pallo oli paskan. Toinen on. Hyvä. Käännä. Pelaa vaan, peitä. Maila. Pallen tilalle. Ja ajaa kiinni, yhdellä kiinni. Hyvä oli ja lähtee. Suoraan taaksepäin pääsee vastahyökkäykseen. Yritin ohjata sitä sitten sinne aikaan. Se. Hei. Peitä. Tila kääntää, hyvä oli, loistava Janne. Ylhäällä. Hyvä Mika. Janne, ei enää puikko, syöttöjä alhaalla. Tuli kielto maalivahdilta.
Hyvä Mika. Mailaan lyöntiä. Mailaan lyöntiä 2 kappaletta. Älkää lyökö mailaan. Nyt osuu aika monta kertaa siellä. Ja seuraavat kattoo samanlainen salmiakkikuvio sinne päälle, kun tulee vaihto. 1 kärkeen, 2 keskellä, 1 alhaalla. Ja sopikaa kuka jää nyt menemättä sinne sitten seuraavasta ketjusta. 2 pakkia, 2 hyökkääjää. Joo. Hyvä oli Janke, loppu vaan. Vielä osuu. Hyvä oli, vielä vaan. Ja lähtee. Hyvä oli, peittää vaan. Ja lähtee. Päätyy vaan. Siitä tuli heti se. Niin tuli, joo. Ja sitten Aleksi vetää samanlaisen niitin toiseen siihen, niin se pakko ottaa. Nyt vaan pitää nurkassakin. Aja kiinni, täällä on äijä hei! Salmiakkia siihen nyt. Noniin. Aikaa on meidän sekunnit, meidän sekat. Hyvä oli, hyvä Ake. Nyt painaa! Varas selässä. Hyvä Mika, hyvä oli. Hyvä oli Mika. Äijät kiinni keskeltä kanssa. Ylhäällä. Ja lähtee. Nopeammin Aleksi, hyvä. Pakki. Hyvä oli. Selkä. Toinen ottaa, toinen ylemmäs. Hyvä oli Esa. Älä vielä Aleksi. Rauhassa selästä tulee. Hei. Ei vi. Hyvä oli Mika. Ja lähde, vie metriä pois. Pojat. Hyvä oli Mika. Hyvä oli. Takana, maalin takana vielä. Ja lähtee. 2 kiinni, hyvä oli. Äijät kiinni.
Kimmo selässä, Kimmo. Hyvä oli. Ja Juho. Keskellä menee. Hyvä oli Tuomo. Nopea. Täällä on selässä Esa 1. Kiinni jo! Esa Palle, täällä on irti. Esa ylempää. Ylempää. Tuure, pakki. Hyvä Mika. Meidän on. Hyvä oli Mika. Hyvä oli. Siellä Kimmo rauhallisemmin vaan ja ei liian lähelle ja tarpeeksi paljon laidan kautta ajoissa. Niin. Sitten kun menee liian läheltä, niin kaveri reagoikin hyvin, niin se kääntyy pirun nopea. Joo. Peitä vaan Esa, peitä rauhassa. Ylempää kiiestä toinen. Ylhäällä. Ja lähtee metrit pois. Hyvä, just noin. Hyvä oli Janne, pelaa. Lari loppuun asti. Hyvä oli Janne, loppuun asti. Peitä. Hyvä Mika. Hyvä oli Mika, hyvä oli. Hyvä haku. Heti veto. Hyvin veto nyt on. Just oikein kortti siihen. Niin on. Takatolppa. Selkä. Hyvä oli Janne. Palle hakee. Vedä vaan! Yllättäen hyvä vedon Kimmo sai aikaiseksi. Niin, aivan. Liikkuu! Hyvä oli. Hyvä oli Palle, hyvä oli. Hyvä Kimmo, hyvin pelattu. Hyvä veto siellä. Maskiin pääsee vähän ampuun, niin hyvin lähti ylös. Taka hakee. Tukee. Ei. Ja nyt lähtee. Aja vaan. Meille. Pakki antaa. Joku maalille nyt. Valmiina. Janne. Jäähy. Ei antanut. Vaikka tuli aika hyvin mailla, mutta se oli piilossa vissiin vähän. Peitä vaan! 30 sekkaa! Hyvä
oli, hyvä Esa. Yläri. Tarkkaa. Pidä. Se loppuu siihen, hyvä oli. Hyvä oli Mika. Hyvä Toni, mene! Vittu Sorilani. Hey! Lari. Ton verran eteen. Noniin. Vittu kun saatiin hyvä tilanne. Oli, hyvä. Niin oli, joo. Hyvä oli Janne, loppu asti. Tuomo nopeimmat. Hyvin haki taas takatolppaa sieltä. Hyvä oli Kimmo. Ei. Tuma. Tuossa on niin hyvä tila tulla aina. Varma vaihto. Noniin. Ja lähtee. Hyvä oli. Sun on Ture. Hyvä oli. Jokaisella yksi. Hyvä oli. Ja lähtee ylös. Pakki.
Hyvä oli Aake. Paina vaan maalille, Lari. Taas oli hyvä maalipaikka. Kimmo, laitaa vaan. Hei, täki. Janne, ota selkä, Janne. Selässä. Hei. Toinen ottaa se maalilta. Toinen ottaa. Ja sama laita menee, sama laita. Hei, Kimmo. Seurataan sitä äijää. Ei päässyt heti vetää. Mitä sä perkele? Koittapa maaliin. Toinen ottaa se äijäsi koko ajan. Janne, sopikaa, kumpi ottaa? Seuraa sitä, se tulee kohta selästä. Hakee paikkaa täältä selästä koko ajan. Ja säijä pois siitä vaan. Pallokassin vieressä siellä ylähylly. Tippu siihen jo. Hyvä oli! Petri tukee! Peitä vaan. Hyvä oli Mika. Ja uudestaan Vaake, sun on. Yksi jokaisella. Tuuri, ota se yksi. Hyvä oli ylhäällä. Peitä vaan, hyvä. Hyvä oli. Äijätkin, jokaisella yksi taas. Petri, Esa ylempää yksi. Peitä vaan. Hei, kenen äijä siellä? Se ei merkkaamatta heti aluksi ja se tilanne tuli sille vapaalle sitten jossain kohtaa. Siinä Esa ja Petri pelasi samaa äijää tuosta lähempään, niin selkään jäi koko ajan se vapaa. Hyvä veto ylä. Oli. Hyvä veto, ei siinä. Ei vaan mitään. Ei. Nyt tehdään vaan yksi enemmän. Paikkojahan meillä on enemmän ollut kyllä, että nyt pitäisi vaan saada sisään niistä. Hyvä oli Janne, lähtee Lari! 3-2! Mihin se syöttö? Hyvä Mika! Tila pois! Sama menee jo! Joo, en hirveästi tykkää kuskipallosta. Hyvä oli Janne! Jokaisella yksi nyt! Tuomo, ylempää yksi! Hyvä on, pitäkää se siellä. Janne, tää selässä on sulla sitten. Seuraa sitä. Hei, selässä vapaana nyt! Hei! Hyvä Mika edessä! Ei tuo.
Rauha vaan. Rauha. Tila kääntää, 5 metriä. Käännä ylöspäin vaan. Se oli hieno. Hyvä kuvio jätkät, hyvä kuvio. Kerkesi olla kentällä vielä kun maalit. Kyllä. Just minusta hyvä. Ja Aleksi, omassa päässä. Kato, että sulla on yksi kiinni koko ajan. Niin, mutta kun se oli, mutta täällä oli se oli periaatteessa niin kuin ton sanoisit Jannen pidossa, niin sit se ylempi. Hyökkäänä pakkii kiinni. Hyvä oli Esa! Äijät kiinni, jokaisella yksi nyt. Esa, ota vähän ylempää. Hyvä ja ylöspäin vaan. Rauhassa Esa, ylöspäin vaan. Hyvä oli. Peittoa nyt. Hei, ylhäällä. Janne, pidä vaan. Meidän on. Hyvä oli. Jätkät rauhassa. Hyvä oli Palle, just noin. Paina vaan Lari. Hyvä oli Juho, paina vaan. Peitä, just noin hyvä. Pysy äijässä vaan. Selässä Palle. Hyvä. Peittää lähemmäs vaan. Jeesiä. Tukee nyt. Hyvä oli Mika, uudestaan vaan. Peitto ja lähtee. Vie. Aikaa sinne ylös. Janne tänne. Hei yksi nyt. Hei yksi pitää olla nyt hei. Yksi yhdestä. Teillä on oma äijä. Ei voi lähteä noin vittu. Onneksi on vain yksi tuomari, toinen olisi nähnyt. Mä yritin hillitä. Niin, joo, just silleen. Mäkin Janne, tästä tuut pois. Veto pois! Pitäkää se siellä ylhäällä. Ei Kimmo! Nyt osuu. Jeesakaa! Hyvä. Hyvä heitto Mika, hyvä oli! Oli hyvä. Puoli minuuttia! Pidä siellä takana vaan! Kiinni vaan, Janne sun on, hyvä oli! Pistä tyhjiin!
Pistäkää, miksei vetänyt? Tyhjä maali jätkä. Ei se ollut edes maskia. Peittää! Hyvä Mika! Hyvä Mika! Se oli siinä! Hyvä Mika! Hyvä oli Mika, hieno peli. Tärkeää tuohon loppuun. Oli, hyvä jätkät.